Vanha moppi ärsyttää. Imurointi väsyttää. Vanha liina on pelkkä piina. Ei huolta. Swiffer on täällä. Uusi tapa pyyhkiä pölyt. Se on helppo koota. Pöly haihtuu ripeästi. Siivous käy nopeasti. Swifferillä tulee puti puhdasta. Ainutlaatuinen Swiffer-liina toimii kuin magneetti. Se vetää puoleensa pölyn, hiukset ja allergeenit. Lopuksi heität vain liinan pölyineen pois. Kun Swiffer on töissä, pöly on poissa. Yhteistyössä Allergia- ja Astmaliiton kanssa. Mitä se Jaakko tänään laittaa? Varmaankin jotain monimutkaista. Helppoa. Järvi-Suomen mureaa porsaan paistia. Keveyttä salaatista ja lisää puhtia mestarin leikkeestä. Ja maistuu puhdas Järvi-Suomi. Hesburgerin uutuus, kaurafile. Herkullinen hunaja marinoitu broilerin rintafile terveellisten kauraviipaleiden välissä. Hesburgerin kaurafile, vain 22 markkaa. Hesburger! Nopea apu tilapäiseen kipuun on kotimainen Ketoriin. Mitä? Jos panet silmät kiinni, saat yllätyksen. Mitä tää on? Nesquikkiä. Niin se on, mutta... Nesquikin muroja. Herkullisia muroja, joissa Nesquik kaakaon maku. Ekasta lusikallisesta viimeiseen pisaraan. Maista Nesquik muroja. Hei isä. Uusi auto tuntuu laadukkaalta. Tietenkin. Paljon tilaakin, eikö? Ja miellyttävä ajaa. Varsin hiljainen. Vau. Wow. Skoda. Järkevä tyttö. Nyt Skoda Octavia Farmari. Alkaen 116 700. Siis sammaloituneelle kalkkipitoista nurmikkolannoitetta ja räjähtävään kasvuun tätä parasta Biolaanin yleislannoitetta. Oh, an angel
shikadam. Kukapa ei näitä popsis hiio heija hopsis kopsis hyvältä maistuu. Niin hyvältä maistuu popsi. Monta söit. Jokainen banaani haluaisi olla Chiquita. Mutta minulle kelpaavat vain parhaat. Chiquita. Naturally. I think I can do it quicker. Kemiran kotimainen puutarhan yleislannos on Suomen suosituin. Sillä lannoitat kaikki pihan kasvit. Eurospaarista. Linkosuo pitkät paahdot, 2 pakettia kympillä. Kotivara venäläinen meetwursti, 39,90 kilo. Atria kytösavu, saunapalvi tai keittokinkkuleike, 2 pakettia, 25 markkaa. Aina lähellä. Turun puhelin.